että pop. Siellä pop. No tos, jos tuohon punaisiin valoihin, kato kun hyvin toi. Onko se tän kaistan ottaa? Tulee vierelle. Se menee noin pidemmälle. Miks tähän mopolia ei koskaan polttele tupakkaa, kun ne ajaa mopolla? Hienot mopot! Toi pakoputki vähän häiritsee tuolla. Et ihan hyvin sähkökone tohonkin vaan tilalle. Ja sitten sivuvaunu, et niihin paljon akkuja. Kuuluuks mun ääni teille korviin yhtään? Aha. Ei auto sisään kun puhuu, niin ei tiedä. Laittakaa nyt jonnekin internettiin terveisiä. Terveisiä äitille. Toi oli hienosti sanottu.